Tänään me koodataan. Hihi. Joten tehdään nyt. Start. Blocks. Sitä hetkinen. Tarvii kartta. Mitä veet? Ottakaa. Nyt me voidaan nähdä. Missä agentti on myös. Agentbotissa. Okei. What? Onks tää mun spawn pointti? Se on ylhäällä. Okei. Tää on mun spawn pointti. Joo. Mä näen kuitenkin se kaupunki sanotaan. Mä tykkään laamasta. Joo, oli. Mitähän tää? Joo, 70. 60, 40. Eli laitapa se. Joo, 75. 75. Me tarvii kyllä laittaa miinuksi. Miinus 60. What? Mitä tapahtuu? No mitä tapahtuu oikein? Okei. Veroks. Minisili. No. I need it. Mun pitää antaa sille grassblock. Joo. Nyt taisi. No. Mitä oikein tapahtuu? Mitä tapahtuu?
Niissä on kaikki nimet. Tää on Dirtiöstä. Mikä tää? Ilmaa! Joo, ei. Et se homma. Oikeesti tee se homma. Tee se homma. Eikä oikeesti. Okei, joo. Joo, mennään muuten. Chicken rind. Cat vs dog. Rabbit ignorance. Nipping salmon. Super digger. Fast forward. Can move this. EP. Onko se sitä totta? Siis. EP. TP home. Okay, they go. All that. Okei. Eli nyt tuo chatissa sanotaan run. Joo! Mitä ihmettä? Otakaa. No. Tuo sanotaan run. Tää toimii! Mitä? Noin, juokse poikaseni. Juoksepa poikaseni eteen. Onko toi aika kivasti juoksee? Toi juoksee tosi kivasti. Toi pysähtyy aitaukseen. Toi on harvinaista. Joo. Run. Juoksi poika. Poika juoksi. Mikä juoksi? Onko sulla otettu skamoa? Okei, onpa niin. Juokse. Juokse.
Sitä juostiin vai jos 3 vuotta? Okei, Agetti voitti. Joo, joo. Tämä oli tämänpäiväinen video. Ja no, ota. No.